Suomen maantieverkkoa uhkaa perikato. Jotain on tehtävä heti, jotta 15 miljardin arvoinen tiestömme ei murene renkaiden alle. 2/3 liikennekuolemasta tapahtuu maanteillä. Tärkeä kansallisomaisuutemme rapautuu kiihtyvällä vauhdilla. Rappeutuminen on kuin hitaasti etenevä parantumaton sairaus. Olemme tuhon tiellä. Jotain pitäisi tehdä, mutta vastuunkantajia ei tunnu löytyvän. Puuttuuko päättäjiltä kyky vai halu tai molemmat? Päävastuu tiestöstämme kuuluu valtiolle, joka kerää vuosittain tieliikenteeltä noin 7 miljardia euroa veroja ja veroluonteisia maksuja. Kuka herättäisi poliitikot ajattelemaan kokonaisuutta ja saisi heidät luopumaan perinteisestä siltarumpupolitikoinnista? Tiestömme nykykunnon säilyttäminen vaatii seuraavan 15 vuoden kuluessa päällystettyjen teiden ylläpidon vuosittaisen rahoituksen nostamista 150 miljoonasta eurosta 215 miljoonaan euroon. Vaarallista, kallista ja ympäristölle haitallista. Huonot tiet ovat kaikkia sitä. Nastarenkaiden kaivamat urat täyttyvät sateella vedestä ja talvipakkasilla uriin voi kehittyä petollisen liukas jää. Kuinka moni kuljettaja onkaan urissa ajaessaan menettänyt otteensa ratista? Valitettavan moni ei ole ulossyöksyn jälkeen enää tutkimassa vaurioita. Sen tekevät omaiset ja poliisi. Epätasainen tie ei sellaisenaan ole vaurioitunut, mutta se haittaa ajomukavuutta. Teillä esiintyy paljon halkeamia ja epätasaisia paikkauksia. Arvaamattomia ovat myös päällystessaumauksien reikiintyminen ja purkautuminen. Vaurioiden korjaus on monin verroin kalliimpaa kuin ennaltaehkäisevä teiden hyvä kunnossapito. Väärä sivukaltevuus voi huonolla tuurilla antaa liukkaan kyydin kuin lasten vesiliukumäki, vain sillä erolla, että auto ja kuljettaja matkustajineen päätyvät tienpenkkaan kärsien vauhdista riippuen suuria tai pieniä kolhuja. Vähäliikenteisillä teillä tien reuna saattaa painua muuta kohtaa alemmaksi. Se on ikävä yllätys autoilijalle, mutta vielä vaarallisempi moottoripyörille ja muulle kevyelle liikenteelle. Noin puolet pääosin 1960- ja 70-luvuilla rakennetuista pääteistämme ovat kapeita alle 8 metrin levyisiä. Tien piennaro on usein olematon tai sitä ei ole ollenkaan. Esimerkiksi korkea ja raskaassa lastissa oleva täysperävaunullinen rekka huojuu usein holtittomasti kapealla ja mutkaisella tiellä. Kuinka monta ihmistä onkaan vammautunut tai menettänyt henkensä rapakunnossa olevien teiden takia? Joku voi tietysti huomauttaa, että aja varovaisemmin tai hitaammin. Se on silmien ummistamista tosiasioilta ja johtaa yhä ahtaammaksi käyvää noidankehää. Kun teiden kunto koko ajan heikkenee ja nopeuksia on pakko laskea, olemme ennen pitkää tilanteessa, että kansantaloudellemme elintärkeä logistiikka sakkaa ja kansalaisten hyvinvointi heikkenee. Pitkien etäisyyksien ja harvan asutuksen maassa hyväkuntoinen tieverkosto on toimivan elinkeinoelämän kivijalka, joka luo pohjan alueelliselle elinvoimaisuudelle ja sosiaaliselle tasa-arvolle. Teollisuuden ja kaupan logistiikkakustannukset ovat Suomessa 35 miljardia euroa vuodessa, eli lähes 1/5 bruttokansantuotteesta, mikä on kansainvälisesti korkea luku. Kuljetusten kustannustehokkuus, täsmällisyys ja nopeus asettavat suuria haasteita myös liikenneväylästön kehittämiselle. Erityisen tärkeää se on Suomelle, joka on viennistä ja tuonnista riippuvainen pitkien etäisyyksien maa keskellä ei mitään. Näin ei voi jatkua. Aika loppuu.